Tiekahan vastasi näihin meidän tarpeisiin tosi hyvin. Alusta asti oli sellainen niin kuin positiivinen meininki. Mä oon Leppikankaan Kimmo ja toimin tuotantojohtajana Rudus Oy:ssä. Kokonaisvastuulle kuuluu tämä murskausliiketoiminta. Syy sille, että lähdettiin ylipäätään hankkimaan tämän koko luokan leukamurskainta, niin meillähän on toimitettu aikaisemmin, tai Tieka on toimittanut meille aikaisemmin Johnsonin 550 jälkimurskainyksikön. Ensinnäkin kokemukset siitä on tosi hyvät ja nykyinen esimurskainyksikkö, mikä Johnsonin edessä on, niin se jäi pieneksi kapasiteetiltään. Ja sitten käytiin läpi niitä vaihtoehtoja eri valmistajien kesken ja päädyttiin tähän Johnsonin L130, koska tosi hyvät kokemukset on siitä Johnsonista. Tästä tulee varmasti tosi hyvä kokonaisuus ja kapasiteetti on sitten riittävä tässä. Näihin meidän tarpeisiin niin Tiekahan vastasi tosi hyvin. Se, miksi lähdettiin Tiekan kanssa viemään eteenpäin tätä, niin siinä oli aika semmoisena painavanakin tekijänä, että pystytään vaikuttamaan vähän niihin meidän tarpeisiin, että jos pitää jotain räätälöidä koneesta, niin kaikki onnistuu. Meillä on turvallisuuden puolelta aika tiukat Ruduksella nämä vaateet ja kaikki mitä vaateita meillä oli, niin he lupasivat toteuttaa ja toteuttikin. Ja sitten aikataulullisesti niin silloin hankinnan hetkenä tai kun päätettiin tästä hankinnasta, niin toimituspäivä meille ilmoitettiin ja sinä päivänä se saapukin pihaan, että toimituskin piti tosi hyvin. Mehän ollaan Tiekan kanssa toimittu muidenkin laitteiden kuin pelkästään uusien kanssa, että meillä on myöskin ollut käytetyn koneen kauppaa, että ollaan ostettu Tiekalta käytettyjä koneita ja sitten myöskin näiden uusien koneiden hankinnan yhteydessä myös myyty heille hyviä käytettyjä, että meillä on ollut monenlaista kauppaa heidän kanssaan ja yhteistyötä. No yhteistyökumppanina luotettava tekijä, tosiaan se mitä sovitaan niin pitää ja ei tarvitse kaikkea laittaa paperille, että se mitä suullisesti sovitaan puolin ja toisin, niin ne myös pitää. Että yhteistyö on ollut kaikella tapaa helppoa ja hyvin on toiminut. Se, että suosittelisin muille toimijoille Tiekaa, niin se vastaus on silleen helppo, että luotettava kumppani on helppo toimia heidän kanssaan.